Tavanomainen tilanne Berliinissä, tällä kertaa Neuköllnin kaupunginosassa. Saksan kansallisdemokraattisen puolueen NPD:n lipun alla marssivat uusnatsit ja antifasistinuoret ottavat mittaa toisistaan. Antifasistien puolella ovat myöskin kaupunginosan asukkaat. Uusnatsien teemana on "Nyt on aika toimia, rikolliset ulkomaalaiset pois ja ulos eurosta". Vasemmistolaisilla ja asukkailla teemana on "Uusnatsit ulos tästä kaupunginosasta". Muutama kymmentä uusnatsia vastassa on satoja vastamielenosoittajia ja paljon kaupunginosan asukkaita ja satunnaisia ohikulkijoita. Uusnatsia on kielletty käyttämästä yhtenäistä asua, eivät saa myöskään marssia tahdissa tai käyttää rumpuja. Yli 200 poliisia yrittää suojella uusnatsien porukkaa vastamielenosoittajien hyökkäyksiltä. Asukkaiden kiukuksi osa heistä joutuu esittämään vastalauseensa turvallisuussyistä poliisiketjun takaa. Ja näin tämä Berliinin päivään hyvin tavanomainen mielenosoitus. Vasemmista vastaan oikeisto, muut ihmiset vastaan uusnatsit on kiertämässä tätä kaupunginosaa totuttua tapaansa. Siellä tulee pieniä yhteenottoja ja poliisi pitää huolen, että mitään pahempaa ei pääse sattumaan. Ja jossain vaiheessa voimat loppuvat ja into loppuu ja kumpikin taho poistuu sitten haavoja nuoleskellen omiin suuntiinsa. Berliiniläisittäin pieni mielenosoituskin pitää poliisit hälytystilassa pitkälle yöhön asti.